Ja miksi ei elettäisi? Niitä on vielä tässäkin talossa saatavilla. Nimittäin, jos oltais vielä ajassa, niin se olisi ollut aapuolen viimeinen biisi ja sitten päättyi hivenen synkeisiin tunnelmiin, niin kevennetään vähän meininkiä tässä B-puolella. Okei, siirrytään hieman omakohtaisen kokemuksen kautta peilaamaan maailmanmenoa. Aloitetaan varhaisnuoruudesta. Aina mieleni heitti volttia, solmin kieleni, tarjosit kolttia. Mä otin vielä huikan kassista ja sitten suudeltiin. Vatsaani painoi kuoleman pelko, kun maailman ainoina kohdattiin. Taitavuus on pelastus, nuoruus on vakava sairaus. Nuoruus on vakava sairaus. Ja kuitenkin tämä kaikki on sitä, mihin meidät on luotu. On ihminen, on töinen. Nuoruus on vakava sairaus. Aamukaljalla olin loistava, lapsi juoppona, mantra toistava. Matka pahoinvointi lääkkeitä, en voinut vastustaa. Toi kauniin soinnin, kuin apeloinnin ja pahoinvoinnin tulessaan. Taitavuus on pelastus, nuoruus on vakava sairaus. Unohdus on lohdutus, nuoruus on vakava sairaus. Ja kuitenkin tämä kaikki on sitä, mihin meidät on luotu. On ihminen, on toinen, nuoruus on vakava sairaus. Minkä nuorena oppii sen vanhana taita, onko mitään aikaa väittää moista. Monista soista on noustu ja noustaan jo 27 haaveilla joustaa. Tuntuuko